Joo. YKK-ne. Seurakunnan raitiusleiriltä paluuta. Seurasi kun seurasikin kaatamista, erittäin rajua ja ryppäämistä, suorastaan saatanallista, sekä ehdottelua homoseksuaalista. Homoseksuaalista! Hei! Kiitos lippuviinan loppuillan tapahtumista. Ei ollut juurikaan mitään muistikuvia, mutta aamun valjetessa ryömin vessaan ja näin ruumiin. Verijäljet vesurin ja vaseliinipurkin. Verijäljet vesurin ja vaseliinipurkin. Oli kännissä, mutta tehnyt sitä. Se oli virtuaaliseppo, en minä. Oli kännissä, mutta en myönnä mitään. Se oli virtuaaliseppo, en minä. Vaikka yritin selittää. Eristys sellin seinään. Kirjoitan nyt rivittää. Hei, oli kännissä, mutta en tehnyt sitä. Se oli virtuaaliseppo, en minä. Oli kännissä, mutta en myönnä mitään. Se oli virtuaaliseppo, en minä. Sillain. Kiitos.